Ja ollaan pietty tätä keskitalon tilaa nyt 12 vuotta. Eläimiä kaiken kaikkiaan on jonkun vähän reilu 300 kappaletta. Tätä lehmiä, lypsylehmiä on 200. No, me ollaan jo kolmannessa polvessa niin valiolaisia maidontuottajia. Toisinaan on rankkaakin tämä työ, mutta välillä ja ne haasteelliset hetket ja haasteelliset tilanteet. Ja niistä kun selviää, niin sitten saa aina puhtia eteenpäin. Sehän on erittäin palkitsevaa. No, onhan se tosi hienoa saada jatkaa tätä maidon tuotantoa ja maanviljelystä sukupolvien ketjussa. Noin 90% valion kokonaispäästöistä muodostuu siellä maatilatasolla. No, merkittävimpiä päästölähteitä, mitä maidon tuotannossa syntyy, niin on tämä, mistä puhutaankin paljon, eli metaanipäästö ja ilokaasupäästöt. Ja sitten myös turvemaitteen, eli eloperäisten maitten hiilidioksidi ja ilokaasupäästöt. Ruoantuotanto on yhteiskunnan kannalta välttämätöntä ja meidän pitää tehdä se kestävästi. Ja valio on Suomen suuri elintarvikealan toimija. Meillä on yksi yhteinen ilmasto ja se tarkoittaa sitä, että kaikkien pitää tähän osallistua. Maidon hiilijalanjälkeen voidaan seurata tämmöisellä valion lanseeraamalla karboympäristölaskurilla. Tähän laskuriin nämä maitotilayrittäjät voi laittaa, että paljonko ne on tuottanut maitoa, onko niillä biokaasulaitos, viljeleekö ne hiiltä, onko niillä hiiliviljelytoimenpiteet käytössä. Siitä saadaan sitten tietty luku, eli hiilijalanjälki. Meidän tilan tulos hiilijalanjälkiin laskelmassa oli 0,89 kiloa. No, se on kohtuumaltillinen. Mutta kyllä siinä vielä parantamisen varaakin on. Ja maitotilayrittäjät pystyy laskemaan sen hiilijalanjälkensä joka vuosi, jolloin me pystytään seuraamaan sitä maidon hiilijalanjäljen kehitystä. Ja sitä kautta me pystytään arvioimaan sitä, että miten me päästään tähän meidän 2035 hiilineutraalisuustavoitteeseen. Maitotilayrittäjien kouluttaminen hiiliviljelyksi on tosi tärkeää. No, hiiliviljely tarkoittaa sitä, että me valitaan oikeat nurmilajikkeet ja käytetään niitä peltoviljelyssä. Se kertoo sen, että kuinka paljon se nurmikasvusto päästää kautta sitoo hiiltä maaperään. Ja yksi iso asia on tietysti nuo eloperäiset maat, mutta niitä fiksuti viljelemällä niin päästöjä voidaan merkittävästi pienentää. Kyllä sitä itse uskoo siihen, että se varmaan justiinsa maanviljelijät voi olla osaltaan ilmastonmuutoksen ratkaisijoita. Halutaan tehdä niitä toimenpiteitä, joilla on oikeasti merkittävä vaikutus. Biokaasun tuotanto, se on alkanut kiinnostamaan useita maitotilayrittäjiä. Näitä metaanipäästöjä me voidaan pienentää sille, että me laitetaan tämä lanta siihen biokaasulaitokseen, jossa se metaani otetaan talteen ja tuotetaan biometaania, eli sitä liikennepolttoainetta. Biokaasun tuotanto, kun se lisää kuitenkin maatilojen energiaomavaraisuutta, niin se lanta, kun se käy tämän biokaasulaitoksen läpi, niin sen sisältämät ravinteet muuttuu paremmin kasvin käyttökelpoiseen muotoon, jolloin tarvitaan vähemmän lannoitteita. Siinä on paljon mahdollisuuksia. Terve, mitäs kuuluu? Hyvä, kuuluu. No, meillä on tässä 180 lypsävää ja noin 140 nuorta karjia. Tulee tulla lehmänavetassa ja se pumpataan tuonne hiehonavetan päätykuiluun. Se sitten pumpataan taas biokaasulaitokseen. No, mitkä on isoimmat hyödyt? Ei sitä parempaa menetelmää ole, kun lehmänlannasta saa biokaasua ja ottaa se talteen ja sitten tankata autua, niin siinähän ei parempaa voisi olla. Niin siinä lähti sitten, tässä Haapavilla lähtivät suunnittelemaan biokaasulaitosta, niin kun tämmöinen hullu minä olen, niin mähän lähdin tämmöisen mukaan. Ei, just. Me koko ajan opitaan, että millä tavoilla me voidaan parhaiten edistää nurmen hiilen sitomista.
ja miten me voidaan vähentää turvemailta aiheutuvia päästöjä. Laskentaa pitää kehittää koko ajan. Eli me ei olla vielä valmiita. Kyllähän sitä toivoo, että tulevat sukupolvet osaisivat rakentaa elämän täällä tasapainoiseksi ja kokisivat elämän merkityksellisyyden tuossa ruoan tuottajana.